Minun nimeni on Tero Karinti, Salon palloiden edustusjoukkueen taustayhtiön Swan Business and Sports Oyn toimitusjohtaja ja yksi osakkaista. Mutta hei, siitä on kulunut hetki aikaa, kun on viimeksi käyty läpi näin toimitusjohtajan katsauksen merkeissä Salpa-asioita. Ja tässä juuri ennen näin juhannusta on sitten hyvä ottaa ennen pikku hengähdystaukoa, pikku katsaus tähän menneeseen alkukauteen. Käydä läpi muutamia kysymyksiä, viestejä, mitä meille on tullut tässä alkukauden aikana Salpa-kannattajilta ja seuraajilta ja sidosryhmiltä. Ja lähdetään pikkasen purkamaan niitä tässä lyhyesti ja tehokkaasti läpi. Ja mennään itse asiassa suoraan tuohon niin kuin ytimeen, eli käydään tämän alkukauden urheilusta menestyksestä. On totta kai tullut paljon kysymyksiä tuossa ja kommentteja otteluissa itsellekin ja myöskin kannustusta, mutta totta kai myöskin kysymyksiä. Ja jos pureutaan tälle ylätasolla aiheeseen, niin kauteenhan lähdettiin tämmöisellä niin ylemmän top 5 sarjasijoitustavoitteilla, eli halutaan olla siellä niin kuin parhaan 5 joukossa sarjan päättyessä, ja tällä hetkellä totta kai ollaan siellä väärässä päässä, että ei olla millään lailla, ei valmennuksena, eikä taustoina, eikä pelaajina tyytyväisiä tämänhetkisen sarjasijoitukseen. Ja, mutta totta kai se top 5 on vielä täysin mahdollinen, eli siinä mielessä ei mitään ole vielä poissuljettu, mutta ilman muuta voittoja lähdetään hakemaan sarjassa nyt tulevilla kierroksia ehdottomasti. Eilisen Jäpsottelussa todella harmillinen tappio ja alun aika katastrofaalisinkin alun jälkeen turhaan päästiin kaveri vähän liian pitkälle takamatkalle. Mutta summa summarum, alkukauden otteet, niissä on ollut paljon hyvääkin parilla edellisellä kierroksella. Taisteltu alivoimaisenakin kahdessa pelissä ja silti ollut jopa hallitsevampi osapuoli. Eli meillä on tosi hyviä elementtejä pelissä, tosi hyvää asennetta paikotelle, mutta toki hiukan ollut epäonneakin, mutta onni ansaitaan, suunta täytyy muuttua ja varmasti tässä juhannustauolla ja sen jälkeen sitten valmennus ja pelaajisto käyttää siihen aikaa, että mietitään, että miten suunta käännetään tästä sitten 36. MP-pelistä alkaen, joka on sitten vieras peli. Sen jälkeen meillä onkin sitten yksi kauden odotuimmista kotipeleistä, eli 6.7. Jaro sarjan kärkiporukoita saapuu Saloon sitten pelaamaan meitä vastaan, mikä on erittäin mielenkiintoista, perinteikäs futiskaupunki, futisseura Jaro, hienoa nähdä heidät Salossa, joten sitten vaan koko joukolla kannustamaan Salpa siinäkin ottelussa sitten voittojen tielle. Mutta summa summarum, urheilullinen menestys alkukaudesta ei sitä, mitä ollaan lähdetty hakemaan, mitä on toivottu, mutta ilman muuta uskotaan siihen, että suunta kääntyy tästä parempaan ja ne pienet nyanssit siellä pelissä saadaan siihen, että meillä menee pallot sisään paremmalla prosentilla, laajemmalla materiaalilla. Sitten ja sitä kautta päästään sitten hätyttelemässä top 5 paikkaa ja sinne syksyn kierrokselle totta kai sitä yhtä ekstra kotipeliä myöskin. Mutta että ehdottomasti luotetaan joukkueeseen ja valmennukseen ja uskotaan, että suunta kääntyy. Sitten toisia kysymyksiä, mitä on tullut, niin on tullut muun muassa siitä, että ennen kautta, kun tuli otteluohjelmaa, niin olin laittanut tuonne Salonseudun Sanomien haastattelunkin tietoa siitä, että otteluohjelmasta oltiin hiukan pettyneitä, että tuli paljon viikkopelejä, että miten se tulee vaikuttaa kauteen. Silloin ennustettiin, että meille tulee sitä isojakin taloudellisia menetyksiä versus viime kaudessa, versus budjetoitu, ja se on sinänsä totta kai myöskin valitettavasti eskaloitunut ihan niin kuin todeksi, eli yleisömäärät on myöskin olleet totta kai tietyllä tavalla, niin kuin sanotaan suoraan, että pettymys, että meillä oli aika pieniä yleisömääriä suhteessa siihen, mitä odotettiin tähän ykkösliigakauteen lähdettäessä. Totta kai ymmärrämme, että meillä on aika kylmä kevät kotipelien aikaan, se aina vaikuttaa. Sää oli meidän kannattajakyselyssä merkittävin syy sille, miksi otteluun ei lähdettäisi paikan päälle, että jos on huono tai epävarma sää, ja sitä valitettavasti on tässä keväällä meidän ottelut osalta piisannut, joten se on kyllä näkynyt meidän yleisömäärissä. Ja totta kai ymmärretään myöskin se, että taloudelliset tilanteet voitaisiin maailmantalouden tilanteessa olla haastavat, niin jostain täytyy karsia, niin sekin osaltaan varmasti vaikuttaa. Plus tietenkin tiettyjä otteluohjelman viikkopelejä paljon. Mutta summa summarum, tässä kohtaa haluan esittää totta kai myöskin niin kuin toiveen sit salolaisille ja Salpan kannattajille, kaikille jalkapallosta kiinnostuneille, että paras tapa tukea joukkuetta ja seuraa ja ykkösliigassa pelaamista on tulla otteluihin paikan päälle, ostaa sen lippuja ja myöskin ottelussa totta kai mahdollisuuksien mukaan vähän oheispalveluita käyttää, mutta ennen kaikkea tulla paikan päälle, koska niin kuin esim. Olli Jakonen tuossa yhdessä haastattelussa sanoi, niin kyllä se meidän kannattajakulttuurin nousu ja se äänekäs kannattaminen siellä niin vaikuttaa siihen pelaamiseen, antaa kuitenkin sitä virtaa. Totta kai pelaajien pitää sitten kentällä antaa näitä onnistumisia palkinnoksi siitä, mutta
yleisöllä on suuri merkitys, että katsomot saadaan täyteen ja sitä kautta fiilistä sinne kentälle, että yhdessä tämä tästä sitten tämä ykkösliiga saadaan menestysaikaiseksi, kun tullaan paikan päälle ja pelaajat antaa parastaan. Joten tulkaa katsomaan matseja, toivotaan, että heinäkuusta eteenpäin, sitten kun päästään hyvin keleihin ja kesälomilla on paljon aikaa, niin avataan sitä jaropelistä, täydetään katsomot kerrassaan ja saadaan sitäkin kautta totta kai myöskin joukkueen enemmän mahdollisuuksia, että yleisömääriä tarvitaan, kasvavia yleisömääriä, ja toivotaan, että voidaan antaa teille sitten voittoja sitä vastineeksi palkintona, joten ei muuta kuin paikan päälle sankoin joukoon ja tukemaan Salpaa ykkösliigassa voittoihin. Sitten yksi kysymys totta kai tässä niin kuin siirtoikkuna lähenee, eli 2.7. aukeaa siirtoikkuna, että onko tulos, siitä tullut paljon kysymyksiä tuossa taustalla ja yksityisviesteinä WhatsAppissa, että onko Salpa tekemässä liikkuja siirtoikkunassa. Niin kuin tuossa sanoin myöskin Salon seudun Sanomien yhteen ennakkojuttuun aikaisemmin, niin ehkä ihan pieniä, mutta ei mitään radikaaleja, että me uskotaan, että nykyisellä joukkueella saadaan pienellä viikkauksella ja pienellä pikkasen sitä vielä niin kuin peliä analysoimalla tekemällä pieniä muutoksia saadaan menestystä aikaa, että sinänsä ei, meillä tulee toki yhden lainapelaajan Kwame Otun poistuminen tulee eteen, se on selkeä ollut alusta alkaen, että hän poistuu siitä ykkös takaisin sinne SIK:hon, mistä tuli lainalle, ja siihen tullaan tekemään toki paikkaus, että ei voida jättää sitä aukkoa sitten paikkaamatta, ja muutenkin toki hyökkäyspelaamiseen sitten tarvitaan vielä tukea, että Adam Mekki meiltä poistui jo, joten nyt kun Otulot on lähdessä, niin toki siihen tarvitaan ja siihen on tällä hetkellä parhaillaan ratkaisuja hyvin pitkälle mietittynä ja tullaan tuossa sitten siirtoikkunan alussa varmasti reagoimaan siihen. Muutoin siirtoikkunassa meillä ei tässä kohtaa ole tunnistettu sillä lailla tarpeita, että meillä on hyvä tiivis rosteri ja siellä on vielä paljon käyttämätöntä potentiaalia ja varmasti kierrättämisen kautta saadaan niin kuin sekä onnistumisia että lepovuoria nykyisille, että mitään ihmeellistä ei tule tapahtumaan tässä siirtoikkunassa. Ja rehellisesti sanottuna siihen ei ole kauheasti mahdollisuuksiakaan, koska tietenkin niin kuin sanotaan, että alkukauden myöskin niin kuin yleisömäärät vaikuttaa aina tiettyihin tuottoihin ja reagointimahdollisuuksiin, joten totta kai toivotaan, että heinäkuussa sitten sitä päästään paikkaamaan, mutta ihan pieniä liikkuja sinne yläkertaan varmasti tullaan tekemään, että se on tässä heinäkuussa nähtävissä. Toki tässä on ollut tiettyjä intressejä joihinkin pelaajiin, niin jos tulee toiseen suuntaan sitten lähtöjä, niin sitten toki reagoidaan niihin case by case, mutta että tässä kohtaa ei mitään suuria mullistuksia emme tule tekemään näillä näkymin siirtoikkunassa. Sitten mitä muuta tässä niin kuin on tapahtumassa niin kuin Salpan ympärillä ja edustusjoukkueen ympärillä, niin haluan nostaa esiin kaksi muuta tapahtumaa, mihin toivotaan totta kai, niin kuin, että salolaiset ovat innolla mukana. Eli elokuun 23. päivä iltapäivästä, se on perjantai, sopivasti ennen viikonloppua, meillä on Firma Futiksen Suomen mestaruusturnaus Salossa urheilupuiston nurmikentillä. Ja se on tosi mielenkiintoinen tapahtuma, eli Suomen mestaruusti kisataan Salossa ensimmäistä kertaa Firma Futiksessa. 5-5 joukkueella pelataan leikkimielisesti, mutta hymyillen vakavasti kuitenkin, eli on suunnattu työporukoille nimensä mukaisesti. Toki voi kasata, jos ei viittä henkeä ihan omasta firmastaan löydy, niin saa vapaaehtoisia ja tuuraajia saa ottaa ulkopuoltakin, että säännöt eivät ole niin tiukat, mutta 5 hengen joukkueella pelataan pienillä kentillä. Ja 4 ottelua minimissään tulee jokaiselle ilmoittautuneelle joukkueelle. Hinta vaan 290 plus ALV, eli ei hinta sinänsä todellakaan kova. Katsokaa joutsenlauma.fi kautta firmafutis SM-turnaus. Sieltä löytyy lisätietoa turnauksista. Ei muuta kuin sankoin joukkoon ilmoittautumaan. Siellä on jo hyvä määrä ilmoittautumisia sisällä. Rajallinen määrä otetaan näin ensimmäisenä vuonna varsinkin sinne, niin kannattaa käydä varaamassa oman firman paikka sinne heti mahdollisimman pikaisesti. Eli se oli elokuun 23. päivä, eli hyvin kerkeä vielä reenata ja ei tarvitse huolehtia. Siellä tiedetään, että osa on tulossa pelaamaan nappiksi, osa lenkkareilla. Pääpaino on hauskan pitämisessä. Sitten toinen, mikä totta kai tulee, tammikuun menestyksekäs menestysyrittäjät, bisnesseminaari järjestettiin Salon IoT-kampuksella. Se saa jatkoa yleisön pyynnöstä ihan aidosti, eli meillä tulee lokakuun 25. päivä, myöskin perjantai, menestysyrittäjät 2. Siitä tulee mielenkiintoisia vieraita, eli meillä tänään just lähdetään julkistamaan ensimmäisiä puhujia, joten meillä on muun muassa Darksmark Petfoodista eksitin Laura Strömberi, Kovanen takseista tuttu Kovanen Capitalin toimitusjohtaja Eeva Kovanen ja sitten sarjayrittäjä Pekka Siivunen Uotila on myöskin meillä vieraana plus 4. tähtivieras ihan vielä tai paneelivieraat ovat vielä ihan tuossa niin kuin työn alla, eli tulossa myöskin piakko, eli erittäin mielenkiintoinen inspiroitumis-, verkostoitumistapahtuma
yrittäjille, johtajille tai ylipäätään liiketoiminnasta kiinnostuneille. Siinä otetaan myöskin rajallinen määrä osallistujia mukaan, eli noin 250 mahtuu meidän tilaan. Tarkoituksellisesti intiimi, hyvä tilaisuus tällaiseen niin kuin liiketoiminnalliseen verkostoitumiseen, inspiroitumiseen, niin kannattaa katsoa menestysyrittäjät.fi. Se tulee myöskin tänään auki, toi tapahtuman lipun myynti. Vain 99 € sisältäen alvion on yksi lippu, eli erittäin edullinen, sisältää illallisen vielä siihen kaupun päälle, niin todella edullinen tapa verkostoitua ja sitten hakea inspiraatiota omaan liiketoimintaan tai ylipäätään bisneksestä, jos on kiinnostunut, niin kannattaa tsekata se. Tällaista on tapahtumassa heti tuossa kesän jälkeen, mutta tässä oikeastaan hyvin tiiviisti kuulumiset ja ajatukset tästä alkukauden osalta ja mitä on tulossa kesän jälkeen. Nyt vaan tosiaan sankoin joukoon tulkaa kannustaa Salpaa katsomoihin ja joukkuetta voittoihin kesän aikana ja sitten saadaan vielä yksi ekstra matsi sitä kautta top 5 sijoituksen kautta sinne loppusyksyyn, niin lähdetään katsomaan, mihin sitten Salpan siivet riittääkään loppukaudesta. Mutta tässä kohtaa omasta puolestani ja koko Salpan puolesta erittäin hyvää juhannusta itse kullekin, ja ei muuta kuin nähdään katsomoissa. Kiitoksia paljon. Moi!